Tervetuloa tänne OK-opintokeskuksen tuottamaan Tuokioklubin puhetilaisuuteen. Tällä kertaa meillä on täällä vieraina kansanedustaja Nasima Razmyar ja sitten operalaulaja ja Suomen kansallisoperan taiteellinen johtaja Lilli Paasikivi. Iltaa. Ja me voitaisiin ihan tässä aluksi katsoa yksi video. Laitetaan se tästä pyörimään. Tässä nähtiin, että kansallisopera on varsin monikansallinen työyhteisö. Miten se, Lilli, näkyy siellä operan arkipäivässä? Että onko se työskentely oikeasti myös monikulttuurista vai käykö siinä niin, että muualta tulleet sopeutetaan sitten suomalaisiin tapoihin? Joo, hyvää iltaa teille kaikille. Kyllä, kansallisopera on todella monikulttuurinen ja paljon kansallisuuksia siellä tekee yhdessä yhteistä päämäärää kohti töitä. Kun kysyt, että tuleeko ulkomaalaiset ja sopeutuvatko ne siihen olemassa olevaan rutiiniin, toki se on niin, että meillä on vuosien varrella kehittynyt selkeät prosessit, mitä kaikki seuraavat, mutta ei ne ole mitenkään suomalaisia prosesseja, vaan ne on kyllä taiteen tekemisen kansainvälisiä prosesseja. Opera- ja balettiesitysten valmistaminen etenee ihan tietyn rutiinin ja rytmin mukaan. Monikansallisuus on meille taiteentekijöille elinehto ja ehdoton voimavara. Vuorovaikutus ja avoimuus ja uusien ideoiden vastaanottaminen ja niiden työstäminen sitten ja siirtäminen sinne lopputulokseen on suuri rikkaus. Ja kun opera- ja balettitaide on tämmöinen monen taiteen fuusio, taiteita kaikki niistä, ja meidän tekijätiimit ovat hyvin kansainvälisiä. Meillä on paljon vierailijat, meillä on 550 kuukausipalkkaista työntekijää, mutta meillä on reippaasti yli 1000 työsuhdetta yhden kauden aikana. Ja saman päivän aikana kieliä voi olla 4-5, saman pöydänkin ääressä lauseen keskenkin vaihtuu joskus kieli. Kyllä se on ihan meille arkipäivää siellä ja mä näen sen, se pitää mielen virkeänä ja alerttina ja on ihanaa voida ammentaa siitä monimuotoisuudesta. Onko niissä, sä sanoit, että se on ihan tällainen kansainvälinen työskentelytapa. Onko se niin, että sä näet, että se toimii samalla tavalla kaikenlaisissa operataloissa eri puolilla Eurooppaa vai no joo. Onko Suomen kansallisoperaan muotoutunut jotenkin omanlaisensa työtapa kuitenkin? No, mä voin oikeastaan referoida tämän päivästä keskustelua. Meillä on Shostakovichin Nenän ensi ilta perjantaina ja siinä oli saksalainen tai germaaninen tiimi. Ja mua kävi lavastaja kiittämässä tämän päivän kenraalin jälkeen. Ja hän sanoi, että hän on tehnyt töitä ympäri maailmaa. Viimeksi tämä samainen teos oli Sveitsissä, Zürichissä ja sekin Roomassa. Ja nyt Helsingissä. Ja hän sanoi, että hän ei koskaan ollut talossa töissä, missä kaikki prosessit olisivat näin sujuvia. Ja kuinka ammattitaito on niin korkealla, että tämä Helsingin meininki kuulemma jopa tämän sveitsiläisen kellonkin voitti näissä. Et ehkä totta kai on eroja. Yhtenä pikanttina yksityiskohtana haluaisin kertoa, aikoinaan olin itse solistina mukana Dario Fon, italialaisen teatterilegendan ohjaamassa Matka Reimsiin oopperassa. Meitä oli siellä näyttämöllä ainakin 11 kansallisuutta siinä tekemässä sitä teosta ja mä en nyt ole välttämättä haluttaisi profiloitua mitenkään EU-kriittiseksi, mutta se oli just semmoista aikaa, että EU oli vielä jotenkin uutta ja ihmeellistä. Ja mä jossakin tokasin sitten, että jos haluatte tulla katsomaan, että toimiiko EU, niin tulkaa katsomaan meidän harjoitusprosessia. Se oli nimittäin aika monimuotoinen, että toki on kansallisia
erikoisuuksia näissä prosesseissa. Me yleensä suomalaiset ollaan tunnettuja siitä, että kun jotain edellisenä päivänä sovitaan, niin se on sitten voimassa siitä sopimuksesta lähtien. Ja meillä ei niin kuin prosessit ole niin intohimoisia kuin muualla saattaa olla. Ja jotenkin se meidän sisäinen insinöörikin on ihan voimavara tässä hommassa. No, Nasima, julkisuudessa nähdään paljonkin voimakkaita kannanottoja monikulttuurisuuden puolesta, mutta myös sitä vastaan. Minkä verran sä oot kokenut tuolla politiikkaa tehdessäsi eduskunnassa ja sitä ennen jo muuallakin, että minkä verran kulissien takana pystyy viemään läpi uusia asioita suomalaisessa poliittisessa kentässä? Sä oot varmasti osallistunut kaikenlaisiin lautakuntiin ja erilaisiin pienryhmiin, että miten se homma toimii siellä, mistä me ei oikeastaan muu kansa täällä tiedetä? Joo, oikein hyviä kysymyksiä ja oikein mukavaa ja ihanaa iltaa myös omasta puolestani täällä paikalla oleville ja niille, jotka sitten seuraa meitä vielä tuolla netin välityksellä. No tietenkin mä oon itse aikanaan Suomeen tullut pakolaisena ja joutunut tavallaan käymään tämän koko kotoutumisprosessin, josta nyt puhutaan erittäin paljon. Kotoutumisessahan on kyse siitä, että tunnet olosi kotoisaksi ja tunnet, että olet kotona ja tunnet olosi hyväksi. Siinähän niin kuin pitkän filosofian kautta siitähän on kyse, mutta totta kai pitää olla tiettyjä toimenpiteitä, jotta ihmiset oppivat esimerkiksi suomen kielen ja jotta ihmiset saavat jonkinlaisen jalansijan suomalaisen yhteiskuntaan. Mutta mä itse henkilökohtaisesti, tietenkin silloin kun perheeni kanssa olemme Suomeen tulleet, mun kotikasvatuksessa on ollut kauhean vahva oppi siitä, että kukaan ei tule ikinä hakemaan mua kotiovelta, ei leikkimään eikä pyytämään oikeastaan yhtään mihinkään. Ja jos haluan jotain tässä elämässä saavuttaa ja tehdä, niin pitää olla itse aktiivinen. Ja musta se on ollut kauhean hyvä ohjesääntö, koska se on tavallaan pakottanut myös itseä yrittämään yhä uudestaan ja yhä enemmän, vaikka se ensimmäinen ovi sulkeutui, niin kyllä siellä jossain vaiheessa joku ovi avattiin myös minulle. Ja tässä vaiheessa nähdään, että aika monta ovea on avattu, kun kerran viime keväälläkin kävi niin hienosti, että pääsin jopa eduskuntaan. Ja tämä on sellainen viesti, mitä kun itse keskustelen paljon myös maahanmuuttajataustaisten kanssa, erityisesti maahanmuuttajan nuorten kanssa, niin toki yritän aina välittää tämän viestin, että se oma aktiivisuus on kauhean merkittävää. Me kaikki suomalaiset olemme täällä, hyvin kuvailin äsken, ihanaa kansaa, mutta kuitenkin suhteellisen rauhallinen kansa. Ja välttämättä ensimmäisenä ei kannata odottaa, tai näin olen itse ainakin havainnut, että joku tulee kysymään ja sanomaan, vaan siinä vaiheessa, kun itse ottaa niitä askeleita ja ottaa vaikka sen keskustelualun siellä työpaikalla missä tahansa, niin kyllä siellä myös pikkuhiljaa ihmiset lämpenevät. Mutta tietenkin kun tulee semmoisista kulttuureista, jossa naapuri on hyvä ystävä ja suola ei tarvitse aina välttämättä hakea kaupasta saakka, vaan sen voi hakea nopeasti naapurilta ja kaikki on sellaista avointa ja ihmiset hymyilevät ja keskustellaan ja on paljon kaikenlaista small talkia, niin siihen nähden tietenkin täällä kulttuuri on erilaista, ei välttämättä huonompaa. Mitä päästä turhaan keskustelee turhia, kun mennään suoraan välillä asiaan. Ja mä itse kun olen kasvanut täällä ja koen olevani hyvin suomalainen, niin arvostan kyllä monia piirteitä, jotka esiintyy myös suomalaisessa yhteiskunnassa. Mutta sitten tähän yleiseen keskusteluun, onko monikulttuurisuus hyvä asia? Tähän liittyy myös se, että onko maahanmuutto hyvä ja tarvitaanko maahanmuuttoa ja minkälaista maahanmuuttoa tarvitaan. Mä uskon, että me eletään tänä päivänä semmoisessa maailmassa ja aika avoimessa maailmassa. Jos tänä päivänä haluaa löytää jonnekin, niin aika lailla löytää jo sen Google Mapsin avulla ihan oman kännykänsä kautta.
kaikki tieto on meidän äärellä. Sama tieto, mitä me luetaan tällä hetkellä tuolla tietokoneelta, niin sama tieto on myös Afganistanissa, Kabulissa, Googlen kautta ihmisille nähtävissä. Ja tämä maailma on paljon avoimempi paikka, ja ihmiset tietää, mitä muualla tapahtuu. Ja tietenkin tällä hetkellä, kun on tätä kärsimystä, sotaa ja pitkään jatkuneita konflikteja, niin on täysin ymmärrettävää, että ihmiset hakee parempaa jostain muualta. Mutta mä itse toivon, että tämä keskustelu ei menisi siihen, että joko maahanmuuttajat on tämmöisiä kauniita seinäruusuja tai seinäruusuja on hyvää musiikkia ja se perustuu tämmöiseen hyvään ruokaan ja kaikki on kivaa ja tai sitten, että ei olla tervetulleita. Mä luulen, että jos me jokainen suhtaudutaan ihmisiin yksilöinä ja nähdään tavallaan se potentiaali vähän muidenkin asioiden kautta kuin pelkästään etnisyyden kautta, niin silloin puhutaan semmoisesta aidosta vuorovaikutuksesta ihmisten välillä, eikä niinkään niin kuin tietyistä stereotypioista, että tietyt maalaiset ovat aina samanlaisia, tietyn uskonnon edustajat ajattelevat asioista täysin samalla tavalla, koska se ei tietenkään pidä paikkaansa. Ja kyllähän se toimii myöskin toiseen suuntaan. Jos mä mietin omaa viitekehystäni, niin suomalaiset ovat myöskin lähteneet täältä hyvin pitkään sekä työn perässä, opintojen perässä ja ehkä paremman elämänkin perässä, milloin mihinkäkin Amerikkaan ja Ruotsiin ja maailmalle. Mä esimerkiksi kannustan hyvin paljon suomalaisia taiteilijoita hakeutumaan töihin myöskin muualle kuin vain omassa kotimaassa, koska se kehittää ja se antaa uusia virikkeitä. Mä oon itse vuosikausia matkustanut hyvin paljon ja okei, mä nyt voin tässä verrata niin kuin oopperalaulajan matkustamista tai pakolaisten matkustamista, mutta kuitenkin, että sehän toimii niin kuin kahteen suuntaan. Että jos me halutaan itsellemme mahdollisuus mennä muualle tai jossakin vaiheessa olemme itse saaneet apua muilta, niin meidän täytyy silloin myöskin avata ovemme myös tänne päin. En tarkoita tietenkään, että täysin kritiikittömästi on olemassa tiettyjä toimintatapoja ja malleja, miten näitä asioita toteutetaan niin, että asiat pysyy järjestyksessä. Mä sain tässä teknisen ohjeen, että jos te vuorottelette sitä mikrofonia, niin se on parempi kuulemma niin. Mutta seuraavaksi katsotaan taas lyhyt videopätkä tässä. Tämä äskeinen video oli Kansallisoopperan muutaman vuoden takainen vierailu tai yllätyskeikka Kampin ostoskeskukseen. Mä oon itse ollut huomaavinani tässä muutamina viime vuosina Kansallisoopperalla tällaista pyrkimystä suuremman yleisön tietoisuuteen sekä markkinoinnissa että ehkä ohjelmiston rakentamisessakin. Että joskus tämä on ollut, nyt puhun ihan omia mielipiteitäni ja omia havaintojani, että nähdäkseni aiemmin usein tämä yhteiskunnallinen kantaaottavuus oopperassa on ollut sellaista vanhojen oopperoiden ohjausten tuomista nykyaikaan, mutta nyt ehkä ollaan enemmän kiinnitetty huomiota myös siihen, että kenelle niitä oopperoita esitetään ja että minkälaisia ohjelmistovalintoja tehdään muutakin kuin ihan niitä kaikkein perinteisempiä sinänsä hyviä teoksia. Mutta minkälaiset mahdollisuudet, Lilli, sä näet, että oopperalla on sitten vaikuttaa yhteiskunnallisesti ihan näillä ohjelmistovalinnoillaan siihen, että mitä tässä maailmassa tapahtuu? No ensinnäkin täytyy muistaa, että me ollaan Suomen ainoa päätoiminen ympäri vuoden toimiva oopperatalo, jolloin meidän täytyy ohjelmistovalinnoissamme niin kuin catereerata aika laajasti konservatiiveille ja vähän kokeellisemmille, ja pitää muistaa lapset ja pitää muistaa se, mitä maailmalla tapahtuu, kotimainen ooppera. Et joka vuosi meidän täytyy aika laajasti tarjota erilaista repertuaaria, perusrepertuaaria ja sitten tämmöisiä harvinaisuuksia ja niin edespäin. Mutta se, mitä mä haluan tuoda myöskin tässä esille, että Kansallisoopperan toiminta on hyvin paljon muutakin kuin vaan meidän päänäyttämöteokset. Meillä on vuosittain moninkertainen määrä esityksiä,
muun muassa koululaisoopperaa. Me teemme erilaisten ryhmien kanssa jatkuvasti yhteistyötä nuorten ja tiettyjen erityisryhmien kanssa. Ja meillä on monenlaisia projekteja, jotka kiertävät kouluissa ja maakunnissa ja on sävellysprojekteja ja erilaisia yhteistyöprojekteja. Et siinä mielessä meidän niin kuin toimintamme saavuttaa hyvin paljon muitakin kuin tämmöisiä perinteisiä oopperassa kävijöitä. Mun mielestä, tai me pyritään olemaan tämmöinen monitaidemuoto. Toki meidän vaikutukset leviää aika laajalle. Meidän taiteilijat tekee töitä vapaissa ryhmissä. Me käymme paljon aktiivista vaihtoa vapaiden ryhmien kanssa. Olemme kutsuneet vapaita ryhmiä meille. Ja siinä mielessä niin kun vaikutamme monella tavalla. Ohjelmistovalinnoissa meillä on teatteriohjaajia, jotka tekevät, tietysti me ollaan niin sidottuja niihin librettoihin, mitkä ovat, mutta sitten riippuen siitä, että minkä tyyppinen tulkinta ja minkälaisia painotuksia niille halutaan tehdä, niin nostetaan esiin. Kyllähän opera on aina omana aikanaan ollut kantaa ottavaa, jos nyt lähdetään vaikka Verdistä tai esimerkiksi tämän Shostakovichin nenä aikoinaan oli jopa kielletty Neuvostoliitossa. Uudemmassa oopperassa esimerkiksi Kaija Saariahon teokset ovat mitä suurimmassa määrin monikulttuurisia teoksia ja kertovat kulttuurien kohtaamisista. Adriana Mater oli juuri tämmöinen sodan traumojen tarina sodan traumoista ja niiden vaikutuksista yksilöön. La Mou de Noir oli kulttuurien kohtaamista Ranskasta ja Occidentista. Että kyllä näissä nämä laajat aiheet ovat esillä mitä suurimmassa määrin, että se on ehkä myöskin sitten kuulijasta kiinni, että raapaseeko vaan pintaa vai referoiko siinä sitten enemmän syvällisesti niitä tarinoita. Ihan tämän tilaisuuden aluksi nähty video kansallisoopperan monista kansallisuuksista viittasi. Oli siis voimakas kannanotto kansallisoopperalta tietysti tässä tilanteessa, että halusitte nostaa esiin sen, että teilläkin on monikulttuurista toimintaa, niin onko oopperalla vielä jotain suunnitelmia nimenomaan ottaa kantaa monikulttuurisuuteen jollain tavoin? No kyllä mun mielestä se on kannanotto se siihen, että taiteen tekemisessä vuorovaikutus ja avoimuus erilaisille uusille ideoille jo sinänsä sellaisenaan on kannanotto, että mehän olemme epäpoliittinen organisaatio kuitenkin, eikä meidän tehtävänämme ole ottaa aktiivisesti niin kuin mitään poliittisia kannanottoja tehdä, mutta taiteen kautta mekin puhumme ja reflektoimme ympäröivää yhteiskuntaa. Nasima, sä oot aiemmin työskennellyt monikanaisten yhteydessä tai mukana, miten se sanotaan, ja nykyään toimit sitten vielä heidän hallituksen puheenjohtajanaan. Kertoisitko, mikä on monikanaiset ja mitä siellä tehdään? Joo, ilman muuta. Eli monikanaiset liittohan on tämmöinen maahanmuuttajanaisjärjestö, ja tietenkin tehdään aika vaikeiden asioiden parissa töitä, erityisesti väkivaltaa kokeneiden naisten kanssa. Siellä on paljon sellaisia kysymyksiä, joista mielestäni edelleen puhumme aika vähän, eli juuri tämä puoli, joka ei välttämättä ole niinkään, että tulee jonkun kulttuurin kautta, mutta tietenkin tämmöinen perhe, jossa edelleen käsitykset saattavat olla hyvin patriarkaalisia, eli mikä on naisen asema, mitä nainen saa tehdä, millä tavalla nainen saa osallistua ylipäänsä yhteiskuntaan, pakkoavioliitot, josta puhumme aika vähän, mutta niitäkin sattuu myös täällä Suomessa, mikä on tytön tai pojan tahto esimerkiksi avioliittotilanteessa. Meillä on ollut paljon ihmiskauppatapauksia, mutta kaiken kaikkiaan väkivalta, joka on tietenkin hyvin, hyvin niin kuin traagista ja harmillista myöskin suomalaisessa yhteiskunnassa, niin me tehtiin ja tehdään töitä erityisesti maahanmuuttajanaisten parissa, ja siellä on sitten turvakoteja ja muuta.
Eli tämä väkivaltapuoli on yksi osa-alue, mutta tietenkin sitten kaikkeen liittyy myös tämä kotoutuminen, eli miten päästä yli näiden vaikeiden tilanteiden. Ja itse tein paljon töitä juuri niiden naisten parissa, jotka yrittivät ja autoimme heitä selviämään näistä vaikeista elämäntilanteista. Ja kyllä niissä esimerkiksi taide, kun naiset saivat kertoa omia tarinoita esimerkiksi jonkun performanssin kautta tai saivat piirtää loistavia, ei edes tajuttu, että minkälaisia taitoja siellä oikeasti naisilla on olemassa, kunnes annettiin ne kynät tai annettiin pensseli tai laitettiin musiikkia ja sieltä lähti aivan upeita tarinoita, mutta myös todella hienoa osaamista, mikä mun mielestä niin kuin kaiken kaikkiaan, kun me puhutaan maahanmuutosta ja maahanmuuttajista, niin ei ihan välity meille niin kuin tänne saakka. Ja se tietenkin johtuu siitä, että ihmiset, tietyllä tavalla tämä kotoutuminen on yksi asia, mutta et ikään kuin ei koe, että on osallisena tai on osana tätä yhteiskuntaa. Ja se tässä ehkä kaikista eniten harmittaa, kun me voitaisiin ihan oikeasti puhua siitä, että tämänkin tilanteen myötä, jossa meillä on kymmeniä tuhansia pakolaisia tullut jo pelkästään tämän vuoden aikana, ja tämä määrä varmasti tulee joko pysymään samana tai jopa kasvamaan, niin toivon, että se keskustelu ennemmin siitä kuin että kuka saa ja voidaanko tarjota apua, niin ihan oikeasti lähdettäisiin miettimään, että millä tavalla pystytään myös hyvällä tavalla hyödyntämään myös tätä suurta potentiaalia ja osaamista, koska kuten äskenkin viittasin, niin ei kannata katsoa yksilöitä niin, että ihmisiä pitää paijata täällä loputtomiin, koska en usko, että kukaan haluaa turvautua vaan ja ainoastaan siihen Suomen sosiaaliturvajärjestelmään, että kyllä ihmiset haluavat myös luoda ja tehdä töitä ja tuoda myös sitä omaa osaamista ja omaa taustansa esiin. Mitä opittavaa meillä kaikilla suomalaisilla täällä olisi sitten sun omien kokemusten perusteella siitä, miten voidaan auttaa kotoutumisessa? No, tietenkin näin poliitikkona on pakko vastata, että poliittisilla päätöksillä on iso merkitys ja millä tavalla esimerkiksi nyt kun on vastaanottokeskuksia kunnissa ja meillä on myös kiintiöpakolaisia, jotka tulevat esimerkiksi erilaisilta pakolaisleireiltä, miten heidät sijoitetaan kuntiin ja mikä on kuntien rahoitus ja ylipäänsä minkälaisia palveluita kunnalla löytyy. Se on toki ilman muuta kovin tärkeää. Mä toivoisin kovasti, että kotoutuminen alkaisi ihan siitä ensimmäisestä päivästä lähtien, kun Suomeen saapuu. Ja mä en mielellään halua enää nähdä mun omien vanhempieni kaltaista tarinaa, josta kuitenkin korkeasti koulutetut ihmiset työllistyivät aina vaan välillä ja sitten pitkiä jaksoja työttömänä. Mä en usko, että meillä on yhteiskunnassa niin kuin ylipäänsä ei ole varaa hukata yhtäkään potentiaalia, yhtäkään osaamista. Mä toivon, että se kielen opetus alkaisi mahdollisimman varhain. Suomen kielen taito on valtavan tärkeä asia ja kieltä ei opita niin, että ihmiset käyvät yhden suomen kielen kurssin ja sen jälkeen odottavat 8 kuukautta, että pääsevät seuraavalle kurssille. Jokainen meistä, joka on joskus jotain kieltä opiskellut jossain ilta luennoilla, niin tietää, että ei sitä ranskaa oikein opita. A, jos ei puhuta ranskaa ihmisten kanssa, ja B, jos käy sitten uudestaan vuoden päästä niitä ranskan kursseja, niin aika lailla unohtaa niitä alkeita. Ja se on hirveän valitettavaa, että vaikka me järjestetään suomen kielen opetusta, niin ihminen ei ole millään muulla tavalla sidottu tähän yhteiskuntaan. Millä tavalla me saadaan maahanmuuttajien mukaan kirjastoihin eri toiminta-alueisiin, missä vaan pääsisivät keskustelemaan toinen toisensa kanssa. Se, että pääsee tietenkin suomalaisten kanssa keskustelemaan, mutta omassa työssäni hienoimpia hetkiä oli, kun venäläinen nainen ja taimaalainen nainen puhuivat yhdessä suomea ja yrittivät niin kuin keksiä sanoja, että mitä mitäkin tarkoittaa. Ja meidän pitää tukea juuri järjestöjen toimintaa ja ajatella niin kuin asioita vähän uudella tavalla. Ja tietenkin se työllistyminen on se, mihin me niin kuin missä on se meidän tavoite. Ihmisen pitää työllistyä, mutta ennen sitä pitää tehdä aika monta asiaa. Ja kyllä mä uskon,
Et kun askelmerkit on sellaisia, jossa me otetaan koppi ihmisestä, eikä anneta hänen valua sinne omalle kotisohvalle tai kotiympäristöön, eikä kukaan tiedä perheestä tai yksilöstä yhtään mitään, niin kyllä me saadaan myös niitä saavutuksia aivan varmasti, koska ihmiset haluavat olla osa yhteiskuntaa. Kukaan ei halua syrjäytyä ihan vapaaehtoisesti. Voisin jatkaa tuosta kielivaatimuksista. Mehän ollaan nykyään aika lailla kansainvälinen yhteiskunta siinä mielessä, että varsinkin nuorempi sukupolvi hallitsee esimerkiksi englannin kielen jo erinomaisesti. Ja se moni väittää jo, että se ei ole enää edes mikään ekstra kielitaito, vaan se on ihan perusedellytyskin jo se englannin kieli. Täällä Helsingissä saattaa olla tilanteita, missä sä menet kauppaan tai ravintolaan, missä et oikeastaan enää saakaan palvelua suomen kielellä. Eräällä tavalla tietysti meidän pitää kiinni siitä, että meillä on meidän oman kielen arvo pysyy siellä, missä sen pitääkin pysyä, mutta välillä musta tuntuu, että tietyissä rekrytoinnissa painotetaan liikaa niin kuin sitä täydellistä kielitaitoa, siis kotimaisten kielten taitoa. Et mä uskon, että jos meillä olisi vähän enemmän toleranssia sen mukaan, että voidaan toisillakin kielillä toimia ja silti saadaan ihan hyvää tulosta aikaiseksi, niin varmaankin useampikin työllistyisi. Tästä puhun tietysti, meidän talomme on aivan erityinen laitos siinä mielessä, että siellä ei ole yhtä absoluuttista kieltä, vaan meillä koko ajan toimitaan monella kielellä, mutta mä tiedän, että monessa muussa paikassa saattaa olla niin kuin hyvinkin tiukat kriteerit näiden kielten. Toki on tietysti erityisammatteja, missä vaaditaan absoluuttista kielitaitoa, mutta mä luulen kyllä, että paljonkin maahanmuuttajia saatais työllistettyä, jos ei niin tiukasti sitä kielen excellenssiä tuijotettaisi. Niin, ja oikeastaan kieltäkään ei koskaan opi, jos ei saa sitä mahdollisuutta. Eli työnantajan pitää ajatella niin päin, että kun ihminen, jolla nyt on suhteellisen ok kielitaito, niin hän oppii sitten vuosien mittaan myös kieltä paljon paremmin, ja työn ohessa voidaan toki tukea myös sitä kielen opiskelua. Mä oon tästä ihan täysin samaa mieltä, että on hyvin kohtuutonta vaatia ihmisiltä sitä täydellistä kieltä, jos he eivät, tai työkokemusta, jos he eivät saa yhtä ensimmäistäkään työpaikkaa ja ei ole ensimmäistäkään tilaisuutta, jossa pääsisi harjoittamaan sitä suomen kielen taitoa. Katsotaan tähän väliin jälleen yksi video. Muutaman vuoden takainen konserttitallenne tuolta Sibelius-talosta. Musiikki on tietysti, Lilli, sulle elinkeino, mutta sen lisäksi niin meillä on tässä tämän Tuokioklubin tämän vuoden teema, kaikkia tilaisuuksia yhdistävä teema on elämänlaatu, niin minkä verran taide pystyy antamaan elämään sisältöä? Onko taide sinänsä jo elämän sisältö vai onko se pelkkä mauste? No, kyllä mä uskon, että se hyvä elämä koostuu hyvin monesta asiasta. Yleensä puhutaan esimerkiksi niin kuin ruokavaliossa lautasmallista siitä, että kuinka pitää olla vihanneksia ja pitää olla proteiinia ja pitää olla kuituja ja hiilihydraattia. Niin mä uskon, että ihmisen hyvinvointikin voisi olla eräänlainen lautasmalli. Siinä pitää olla ystäviä, läheisiä, perhettä, siinä pitää olla tietty määrä liikuntaa, siinä pitää olla ajatuksia herättävää toimintaa ja nautintoja ja haasteita. Ja mä uskon, että me taiteella pystymme kontribuoimaan tähän ihmisen hyvinvoinnin lautasmalliin. Mun mielestä taide, viihde on yksi asia, mutta taide on myöskin tapa jäsentää elämää, tapa ymmärtää itseä, tapa ymmärtää ympäröivää yhteiskuntaa, tapa osata sijoittaa oman itsensä niin kuin historian jatkumoon, ymmärtää paremmin sitä, miksi me olemme tällaisia tässä hetkessä ja nyt, ja mihin meillä on mahdollisuus kulkea. Me voimme niin kuin peilata itseämme ja ympäristöämme taiteen kautta, että siinä mielessä ihminen, joka
ymmärtää itseään, ymmärtää ympäristöään, kanssaihmisiään, niin se on ehdottomasti osa sitä hyvinvointia, että ei ole ristiriidassa, jatkuvassa ristiriidassa. Me Kansallisoopperassa uskomme vahvasti siihen, että taiteella on hyvin paljon hyvinvointivaikutuksia. Pienenä yksityiskohtana voisin kertoa, että täytin 50 tänä kesänä ja sen jälkeen kvalifioiduin tämmöiseen First Beat-tutkimukseen, missä 3 päivän ajan kannoin tämmöistä sydän niin kuin pulssimittaria mukana, niin ja se analysoitiin ja mä sain ne tulokset tänään. Ja mä saatoin todeta, että muun muassa silloin kun mä laulan, niin mulla oli selkeästi vihreä aalto käynnissä, eli mä voin oikein hyvin. Tai kun mä istuin katsomossa, niin mä tiedän, missä mä jännitin kollegan puolesta, mutta myöskin sitten, jos mä menin vaikka toista teosta katsomaan ihan jonnekin muualle, mikä ei ollut minun vastuullani, niin se oli mulle palauttavaa ja hyvinvointia edistävää aikaa. Mä uskon, että ei meidän kaikkien tarvitse nyt pulssimittari rinnassa Kansallisoopperan yleisössä istua, mutta kyllä se on selkeä esimerkki siitä, että elämykset tuovat hyvinvointia meille. Ehkä ajattelin kysyä vielä, no ihan käydäänkin päin, että mikki on nyt asemalla. Tästä tulee vähän lisää ohjelmaa tästä mikrofonin vaihtelusta, kun teknisistä syistä meiltä puuttuu yksi mikrofoni. Mutta Nasima, mikä merkitys taiteella on sun elämässä? Joo, ensin täytyy sanoa, että olipa hieno analyysi. Ja, no mähän olen tällainen taiteen peruskäyttäjä ja mä uskon, että se on tietenkin sitä, jos ei varmaan erittele joka päivä, että nyt mä koin tämän tai nyt sain tästä näin, vaan mä luulen, että se on se kaiken kaikkiaan tunne, mikä koostuu kaikista kokemuksista ja kaikenlaisista kokemuksista. Mä en valitettavasti ihan joka viikko, enkä edes joka kuukausi käy oopperassa ja enkä niinkään myös teatterissa, mutta kaikki niin kuin parhaani mukaan yritän tehdä. Mutta tämmöinen kokonaisvaltainen hyvinvointi, niin sehän koostuu mulle itselleni myös hetkistä, jolloin mä menen mun vanhempieni luo ja istutaan äidin kanssa ja juodaan vihreitä teetä ja taustalla soi jotain musiikkia. Me ei oikein tunnisteta, että mitä siellä soi, mutta jotain rauhoittavaa ja hyvää siinä yksittäisessä hetkessä on. Tai jos kirja on kädessä ja sen parissa saa rauhoittua. Tai jos kävelee vaikka kauniissa miljöissä, sanotaan, että toi Helsinki on upea paikka, Suomi on kaunis maa, mutta kyllä toi Töölönlahti on mulle yksi kauneimpia spotteja niin kuin Suomessa ja Helsingissä. Ja sen kun vaan kävelee, eikä tarvitse oikeastaan mennä vielä mihinkään sisään, niin ammentaa jo niin paljon hyvää ja sen perusteella varmasti niin kuin voi hyvin. Et mä oon tämmöinen, sanotaan varmaan niin kuin aika moni peruskäyttäjä ja nautin joka hetkestä, kun olen siinä hetkessä ja tilanteessa, mutta varmasti niin kuin saisi olla enemmänkin merkitystä. Tai en koe, että se on ehkä niin päin, että taide on elämässä, mutta mä en ehkä osaa eritellä nyt, että minä hetkinä se sitten näkyy mun elämässä ja missä tilanteissa. Mitä sä sanoisit vielä niinkin vaikeaan kysymykseen, että mistä se sun elämänlaatu nyt sitten pääasiassa koostuu? Mitkä on sellaisia ihan kaikkein tärkeimpiä asioita? No kyllä se on varmasti perhe ja läheiset, että ei tätä työtä pystyisi tekemään, jos ei olisi läheistensä tuki. Ja mä ehkä erityisesti jotenkin olen aina nostanut perheen merkitystä, mutta mä en tiedä, miettinyt usein, että mistä se johtuu. Jokaisellehan perhe on tietenkin hyvin tärkeä, mutta mä uskon silloin, kun mun nelihenkinen perheeni tuli Suomeen, eli isä, äiti, minä ja veljeni, ja oltiin aika yksinäisiä ja mentiin Rovaniemeen ja ei tunnettu ketään ja oli helmikuu ja pimeätä ja talvi, niin kyllä varmaan niin kuin näiden vuosien mittaan se, että on joku tuttu ja tavallaan se meidän läheisyys on ihan varmasti tiivistynyt tavalla, jota on ehkä vaikea käsittää, mutta tavalla, jota
jota arvostan ihan hirveästi. Että kyllä sen tietää, että silloin kun on paha mieli tai tarvii turvaa, niin mikä on se sun turvasatama. Ja kyllä se monesti mulle on perhe, joten on helppo vastata, että perheen kautta aivan varmasti. Vielä sama kysymys Lillille, että lyhyesti tiivistettynä, mitkä on ne kaikkein keskeisimmät asiat? No en ehkä juuri halua laittaa niitä arvojärjestykseen, mutta läheiset, ihmissuhteet, terveys, erittäin suuri merkitys sillä on. Sitten myöskin yksi todella tärkeä asia on se, että kokee, että tekee merkityksellistä työtä. Että se ei ole vaan jotakin, mitä suoritat tiettyjen kellonaikojen välillä arjessa, vaan että kokee, että se satsaus, minkä itse laittaa siihen. Mulle tietysti oma työni on intohimo ja elämäntapa, ja mä olisin varmasti aktiivinen harrastaja, ellei mä olisi aikoinaan sitten tästä saanut omaa työtä. Sitten ehkä ihan pienenä neljäntenä asiana halusin laittaa, että puutarhan hoito. Eli semmoinen irtautuminen ja jotenkin itsensä unohtaminen ja kytkeytyminen siihen maahan. Mä olen Sibeliuspuiston ainoa pienviljelijä, no en ainoa, mutta mulla on perunamaa Sibeliuspuistossa ja se on erittäin terapeuttista. Kiitos molemmille haastateltaville. Kiitän tässä kaikkien puolesta. Oli mukava jutella. Me palaamme sitten uusien haastateltavien kanssa 9. joulukuuta tämän saman teeman elämänlaadun ympärille. Kiitos myös yleisölle. Kiitoksia. Kiitos Nasi. Kiitos paljon. Oikein ihanaa illan jatkoa.